Sähköautojen osuus uusista myytävistä autoista on kasvanut viime vuodet hurjasti useissa maissa. Autovalmistajat tuovat markkinoille yhä uusia malleja eri hintaluokissa ja hankinta alkaa houkutella yhä useampaa. Miten sähköautoilun saama suora tuki vaikuttaa niiden markkinoihin? Keille ja mihin saakka sitä on tarjolla? Esimerkiksi Isossa-Britanniassa sähköautoiluun siirtymistä on tuettu rahallisesti 5000 punnan valtion maksamalla edulla yli vuosikymmenen vuodesta 2011 alkaen. Mutta nyt tukea on nipistetty ja sen ehtoja tiukennettu. Vaikka autokauppa on muutoksesta kiukussa, valtion mukaan tuki on nyt tehnyt tehtävänsä. Jos aloitusvuonna saarella myytiin hädintuskin 1000 sähköautoa vuodessa, pelkästään tämän vuoden alkupuoliskolla niitä on myyty jo 100 000. Joka kuudes uusi auto on Briteissä sähköinen. Vähäpäästöisiin tai ajattaessa päästöttömiin autoihin siirtymisen tuen painopiste on muuttumassa seuraavaksi Briteissä latausinfran kehittämiseen, yritysten tarjoamiin leasing-autoihin sekä sähköiseen kuljetuskalustoon. Tarkoittaako tämä muutaman vuoden kuluttua runsaasti paljon ajettuja sähköisiä ex-leasing-autoja markkinoille? Vuokra-autopalvelujen tai ehkä uudenlaisen alustatalouden kasvu? Latausinfrasta ainakin hyötyvät, etenkin logistiikka-ala, mutta myös paljon työn takia liikkuvat. Entä menikö brittiläisiltä yksityisautoilijoilta motivaatio hankkia uusia sähköautoja nyt tuen pienennyttyä? Tuskin. Veroedot säilyvät ja muun muassa alemmat tiemaksut jäävät voimaan. Ja ladattavan auton käyttö on edelleen edullisempaa kuin polttomoottoriauton. Päästötavoitteet ja poliittinen ohjaus pitävät siitä huolen. Samanlaisia kehityskulkuja kuin Briteissä nähdään muuallakin Euroopassa ja myös laajemmin maailmalla. Ja mikä on se tekijä, joka ratkaisee sähköisen liikenteen lopullisen paikan tässä yhtälössä? Ja korvataanko kaikki tai ainakin suurin osa polttomoottoriautoista lopulta ladattavilla? Ja kauankohan siinä mahtaa kestää. Kommentoi aihetta videon alle ja jos pidät tiede- ja teknologia-aiheesta, tue tätä kanavaa tilaamalla sen ilmoitukset ja jakamalla sisältöjä myös muille kiinnostuneille. Kiitos katsomisesta!